terve kaikille. Meikälä on Raksu Place ja tää on shoutoutti Stunterboylle. Tässä on Stunterboysta Valtteri. Tässä kohta. Kato tässä. Terve. Terve, joo. Tää yks irvailee takaa. Tää on Stunterboy-kanavalle shoutout. Niillä on vasta yksi video. Mutta menkää ihmeessä tsekkaamassa. Tässä tulee mitä ihan proita kuitenkaan aloittanut. Ei jumala, toi helta pekkiä. Että tässä pikku kollaasi siitä, että mitä ne tekee. Ja silleen, menkää ihmeessä supporttaa kanavaa, mä teen niille logo jossain vaiheessa. Ei jumalauta, toi yksi on tossa kameran nenäkin tossa kamerassa suunnilleen. Mutta nyt tässä näette kollaasin. Moro! Step on the land, I've got your hand. Hirveen häppäinen ollut, kun tässä alueella ei nyt ole oikein mitään semmosia, mistä olisi voinut tehdä jotain hienoa. Koska noi osaa oikeesti hyvin, tässä on pari klippiä. Siinä on pari klippiä. Joo, siinä oli. Ja tässä pihalla ei nyt voi tehdä mitään hirveen häppäistä, koska tässä ei nyt ole oikeesti mitään paskaakaan tässä pihalla. Mutta kiitos kun katsoitte, menkää ihmeessä katsomaan, Stunterboy-kanava on tuolla alhaalla. Ja näin. Joo. Ja mun Instagrami on myös siellä alhaalla. Thank you.